No niin, morjesta Timo. Morjens, morjens. Mikäs on meininki? No, mikäs tässä mökille pitäisi kohta lähteä taas No, jotakin tekemään. mökkikausi on kuumimmillaan, Se on joka kesä. kyllä. Ja tosiaan tällä videolla olisi tarkoitus käydä nyt läpi sun matkaa, että miten sä oot saanut treenit ensinnäkin säännölliseksi, pudottanut, oliko se nyt 14 kiloa, 14 kiloa maksimissaan, joo. ja, ja ää, energiaa tullut päiviä, unohtuiko vielä jotain, lihaskunto No, parantunut, ulkonäkökin on muuttunut aika oleellisesti. kyllä. Ja vaikka tulokset on ollut hyviä, niin matka ei kuitenkaan mennyt ihan ilman mutkia, vaikka aika hyvin. Et esimerkiksi yhdessä kohtaa paino esimerkiksi nousi, oliko se jopa 5 kiloa yhdessä viikossa, niin, mutta siitäkin Elämässä tapahtuu kaikenlaista. Sitä lomamatkoilla, kun syödään, juodaan ja muutenkin on mukavaa, niin tapahtuu kaikenlaista. kyllä. Mutta käydään tosiaan näitä asioita läpi tässä ja sitä, että miten tostakin sitten selvittiin. Mutta voisit vähän ehkä itse kertoa, että milloin me aloitettiin, mikä tilanne sulla oli ennen valmennusta ja miltä se arki silloin näytti, mikä tuntuma oli itsellään ja sen sellaista. Jees, mehän aloitettiin marraskuussa 2024. Mä olin jo pidemmän aikaa miettinyt, että jotakin pitäisi tälle elämälle tehdä, kun viimeinen sysäys varmaan tuli edellisellä Espanjan reissulla, kun mä yleensä kävelen 10 kilometriä päivässä ja se on mukavaa reppuselässä, mutta mäkimaastossa tuntuu olevan hengästymistä enemmän ja no ei tästä tule yhtään mitään. Ja sitten yksi viimeinen valokuva siellä ilman paitaa oli semmoinen. Mä katselin, että nyt mies painaa lähes 100 kiloa. Tolle voisi tehdä jotakin. Ja sitten rohkaisin itseni ja otin yhteen. Joo, ja loppu on historiaa niin sanotusti, vaikka totta kai tässä loppuelämän matka sitten varmastikin tämmöinen vähän uusi elämäntyyli. Ja tuossa tulikin aika hyvin jo, että mikä oli semmoinen tilanne tavallaan, mikä oli se hetki, kun sä päätit ikään kuin, että vähän niin kuin, että nyt riittää, että, ja ottaa se askeleen ja ottaa sitten yhteyttä. No mites silloin, kun me aloitettiin, niin oliko sulla jotain ennakkoluuloja valmennuksesta tai ajatus ylipäätään, että kummasta se on ja mikä ikään kuin oli sellainen juttu, mikä sitten auttoi alkuun, tuliko jotain oivalluksia? Yes. Mä oon yleensä aika ennakkoluuloton kaveri kaikkiin asioihin, mutta tätä kohtaa Kyllä. varmaan oli semmoista, kun mä oon enemmän kulttuuripersona ollut koko elämäni ja liikuntaa harrastanut oikeastaan, mutta kun kävellyt aina paljon mitään ryhmäliikuntaa, mä en ole koskaan tykännyt semmoisesta. Ja mä tietysti vanhakantaisesti ajattelin, että siellä salilla on näitä nuoria podareita, jotka sitten nauraa vanhalle senelle, joka tulee sinne jotakin tekemään, mutta yllätyksekseni mä huomasin, että siellähän oli jopa minua vanhempia ihmisiä, vanhempia naisia, jotka ei olleet varmaankaan yhtään sen kuntoisia kuin minä, mutta siellä ne vaan kuntoilija pumppasi rautaa ja yksi merkittävä edistysaskel silloin alussa oli myös se, Riku, sun erittäin ystävällinen asenne siihen, että kyllä tämä tästä ja tehdään yksilöllinen ohjelma ja tästä edetään, niin vaikutti siihen, että jes, eiköhän tämä tästä lähde liikkeelle. Joo, mukava kuulla ja itsellä ainakin kanssa oli semmoinen fiilis, että silloin kun sä just tulit siihen, muistan vielä sen meidän aloitustapaamisen, vaikka siitä on nyt sitten 7-8 kuukautta aikaa, no Kyllä. ei ihan vielä, niin mulla ainakin välittyi semmoinen fiilis, että tavallaan just, että sä olit tehnyt sen päätöksen ja olit silleen tosi valmis tekemään muutoksia, se oma halu oli tosi kova, niin ne on semmoisia asioita, mitkä yleensä ennustaa semmoista hyvää lopputulosta. No sitä mä silloin oikeastaan päätin niin vakaasti, että mä haluan vielä 80-vuotiaanakin liikkua aika reippaasti. Oman äidin menehtyminen pari vuotta sitten, niin
teki myös sitä, että kun hän oli kova liikkumaan ja kuntoilemaan ja sitten viimeiset kuukaudet oli aika lähes liikuntakyvytöntä, niin mä ajattelin, no mä en ehkä haluaisi tuommoista. Niin, Ja että oli päätös. kyllä. Kyllä tuommoisia asioita sitten rupeaa ikään kuin miettimään, kun elämä tässä etenee, vaikka ehkä ne monesti on vähän semmoisia, että just siinä hetkenä niin kukaan ei ikään kuin lähde, että nyt lähden salille, jotta mun terveys paranee. Ehkä ne on niitä just hyötyjä, mitkä tulee silloin heti, että niin on hyvä fiilis ja parempi energia sinne. Kyllä ne pyörii siellä taustalla sitten semmoisina isompina juttuina. Ja tosiaan saat sen melkein 14 kiloa pudottanut ja lihaskunto on parantunut merkittävästi, niin mikä sun mielestä on, no lähdetään vaikka ruokailusta, niin mikä on muuttunut eniten siihen entiseen verrattuna, ja sitten voit myös sanoa, että mitä haasteita sulla oli ennen siinä ruokapuolessa. Joo, se on vanha sanonta, että suutarin lapsella ei ole kenkiä, että mä olen entinen työterveyshoitaja ja näitä asioita ihmisille aikanaan nuorena miehenä neuvonut ja tiennytkin asioista, mutta sitten se oma paino pääsi nousemaan aika isoksi. Mä olin semmoinen makean puputtaja. Kaiket illat mä hain jääkaapista aina jotain lisää, sämpylän väliin kaikkea mahdollista ja makeata ja muuta. Ja se, mikä mun ruokavaliossa on muuttunut, niin se on Riku sun ohjeiden myötä tullut säännölliseksi. Siihen on tullut paljon enemmän kasviksia, vihanneksia. Mä oon niistä aina tykännyt, mutta myös semmoinen säännöllisyys siihen. Ja mä oon ehkä syönyt enemmän kuin silloin aikaisemmin, mutta se oli semmoista niin satunnaista isoja annoksia ja joka aterialla on kasviksia enemmän, ja nythän mä teen sille, että muutama päivä ateriat teen aina jääkaappiin tai pakkaseen, ja sieltä sitten on helppo ottaa itselleni uutta ruokaa. Ja jos mulle on nälkä tullut illalla tai joku semmoinen himo johonkin, niin siihen riittää sitten pieni omena tai mandariini tai luumu tai joku muu ja lasi vettä, ja menee kumminkin se semmoinen puputtamisen himo siihen, että mitään niin kuin isompaa makean himoa mulla ei koko aikana yllätyksekseni ole ilmennyt. Joo, ja itsekin just muistelin sitä alkuun ja kävin katsomaan, niin mehän tehtiin lopulta silleen aika simppeli, tai niin kuin suurimmat muutokset oli siinä, kun mäkin katsoin silloin, kun puhuttiin siitä, että miten sä syöt, niin mä ajattelin, että säkin oot pitkä mies ja paino tosiaan oli silloin melkein 100 kiloa, että kulutus oli kuitenkin kova, ihan semmoinen, vaikka se ei treenannutkaan semmoinen perusainevaihdunta ja mitä menee yleiseen liikkumiseen, niin oli, että nyt tulee varmasti tuosta ruuasta aika paljon, tai niin kuin vähemmän energiaa sisään, mitä sitten tarvii, ja sitä kautta sitten tekee mieli koko aika syödä niitä herkkuja ja ottaa sieltä täällä jotain niin sittenhän me lisättiin muistaakseni 1 ateria, että sulla oli 4 ateriaa, ja sitten kasviksi lisää, eli susta varmastikin tuntui, että se söit paljon enemmän kuin ennen, eli saatiin se kyllä, mutta siltihän meillä varsinkin alkuun, niin se painohan lähti aika nopeastikin tippumaan siinä, se on aina vähän henkilökohtaisesti, miten kelläkin lähtee se starttaamaan, mutta sun kohdalla se sitten lähti tosi nopeastikin ja ikään kuin silleen meillä tuli hyvä luottamus heti, että sä uskoit siihen, mitä mä annon ohjeesta, lähdit heti toteuttaa, niin sitten alkoi näkyykin heti tulosta siellä puolella. Se oli aika palkitsevaa se painonlasku siinä, koska sehän se mulla oli ehkä niin kuin se semmoinen suurin ponnin siinä, että pitää toistakymmentä kiloa vähintään saada painoa pois. Ja sitten kun se lähti silleen niin kuin toista kilokin viikossa tippumaan, niin se oli hyvin palkitsevaa siinä alussa. Ja joka kerta kun tavattiin, niin siihen tuli aina kannustusta, että hyvin sä pärjäät. Joo, niin mä uskon sen itsekin. Joo. Mitä mieltä sä oot muuten tuommoisesta seurannasta, että kun sitä painoa seurataan ja merkitään se nyt, kun sulla oli se päätavoitteena, niin se varsinkin on tärkeää, mutta niin kuin sanoitkin, että miten koet, siis motivoimana tietysti. Se on äärimmäisen tärkeää kyllä. Mä itse paljon, kun johtajana aikana niin kuin paljon
paljon mittareita käytin työssäni sitten, taloudellisia ynnä muita, niin se on hyvin niin kuin selkeää ja palkitsevaa niin kuin laittaa näitä asioita ylös ja nähdä siitä, että miten tämä kehitys tapahtuu. Ja kokeile aina erilaisia graafeja tuossa, että miltä se laskeva käyrä näyttää ja tolpilla ja minkälaisilla viivoilla. Ja siinä näki, että välillä oli toki tasanteitakin sit siinä painonlaskussa, että meni jonkun aikaa ihan tasasta, mutta joskus tuli lisääkin, mutta sitten semmoinen pitkän aikavälin trendi näkyy siinä, että mittarit ovat merkittäviä, ainakin minulle. Kyllä, ja sitten toisaalta, jos mitään mitata, niin sitten mennään vähän niin kuin sokkona eteenpäin. Ja sitten ihmisluonnekin on vähän semmoinen, että vaikka muutos tapahtuisi, niin sitä ei oikein meinaa uskoa, ellei näe jotain mustaa valkoisella. No mites, tietysti tässä on tullut paljon juttuja päällekkäin, on se liikunnan aloitus ja sitten on ruokahomma, mutta onko ajatellut muita hyötyjä tuosta, kokenut tuosta ruokavalion muuttamisesta, esimerkiksi parempaa jaksamista tai jotain tämmöistä? Mä oon jaksanut paljon paremmin kyllä, että mökilläkin on tullut semmoinen into tehdä töitä kovasti ja sitä tuntuu, että sitä on ihan samanlainen jaksaminen kuin joskus nuorempana miehenä, että energiaa piisaa. Mä oon aina ollut semmoinen energinen tyyppi, mutta tuossa ehkä viimeiset 5 vuotta oli semmoista, että väsyin helposti ja rupesi semmoinen, niin kuin tosiaan kerroin tuossa mäen kulkemissa ja muissa, niin rupesi hengästyttämään ja muuta, niin tämä jaksaminen on aivan toisenlaista nyt, kun liikkuu enemmän ja syö terveellisemmin. Kyllä, ja sitten just toi efekti vielä, että on tullut voimaa lisää, koska sulla ei ollut sitä lihaskuntoharjoittelua siellä mukana, vaikka sä kävelit paljon, niin sehän ei riitä. Siinä ei saa ikään kuin riittävää intensiteettiä sille, että se lihasmassa ja sitten kun aloitti se voimaharjoittelu, niin sulla huimasti kasvoi sitten voimatasot plus keho keveni, niin siinä tulee sellainen tupla-efekti, että varmasti askel kevenee lenkillä ja ylämäissä. Sitten tuossa piti vielä itse asiassa kysyä, että sullahan ei ollut, nimenomaan sanoitkin tuossa, että sä oot ollut enemmän kulttuuri-ihminen, ei ollut mitään semmoista rutiinia tuohon muuhun kuin kävelyyn, niin mikä oli tavallaan semmoinen isoin asia, mikä sitten sai sen treenin säännölliseksi, tai niin kuin auttoi siinä. Että toki sä sanoit just se, että ne ennakkoluulot ikään kuin karistu, kun sä menit sinne salille, mutta sen lisäksi. Mutta kyllä mä luulen, että se oli se mun oma vakaa päätös, niin että mulla ei oikeastaan ole koko aikana ollut semmoista niin kyllästymistä ja väsymistä tähän prosessiin, että en viittisi lähteä salille tai en viittisi lähteä lenkille, vaan mä olin niin päättänyt, että mun elämäni muuttuu ja mä loppuelämäni elän toisenlaista elämää, koska haluan suhteellisen pitkäänkin vielä elää kun vasta nyt 68 on kohta tulossa mittariin, niin minä päätin, että tämä muuttuu ja tämä sitten muuttuu ja sitten aina sen niin kävelylenkin jälkeenkin ja salilla käymisen jälkeen sitten tulee niin hyvä olo, että mä tein tämän, onpa hyvä olo, sain aikaiseksi tämän, niin ikään kuin uskottelee itse, että olen parempi. Kyllä, mutta sitä on hyvä kertoa itselleen jonkinnäköistä tarinaa, niin siitä tulee sitten totta vähän ajan päästä, tai voi tulla. No ehkä vielä tähän yksi, että mikä on ollut sun mielestä kaikkein tärkein asia tässä matkalla? Ei ehkä tietysti voit sanoa useammankin, mutta vaikka ehkä yhtä, mutta No toi painon pudotus on yksi iso asia, koska sitä on mennyt niin paljon, että mä oon viimeksi 80-luvulla painanut näin vähän, mitä mä nyt tällä hetkellä painan. Mutta myös sitten se yleinen energian lisääntyminen ja jaksaminen, että mä oon ihan vaikka mä kävelin paljon, niin se rapakuntoinen vanhus on muuttunut sitten tämmöiseksi suht energiseksi ikäihmiseksi. Kyllä, niin ja sähän nuorekas, että tosiaan niin kuin sanoit äsken, niin 68 mittaris, mutta sehän ei ole vielä mitään. No se ei ole ihan vielä, mutta se on vasta ensi helmikuusta, 67. Niin ensi helmikuusta. Joo. Noin äsken sanoit, mutta muistin jo väärin, tai unohdin. Joo. No sitten, mikä sua auttoi ikään kuin pysyä motivoituneena, vaikka tuloksia ei näkynyt silloin? Esimerkiksi heti, kun tuli niitä tasainen vaiheet muun muassa painon kanssa, vaikka toki kaikki muu eteni siinä kivasti koko aika, treenit kulki ja näin. Niin.
musta yksi tärkeä juttu oli se säännöllinen kontakti sinun kanssa, että mehän tavattiin etupäässä 2 viikon välein siinä, ja sä aina kertasit mulle, että tasannevaiheita tulee, ja kyllä tämä tästä etenee, ja tämä menee ihan hyvin eteenpäin, ja sitten kun viikoittainhan mä aina viikkoraportin tein, niin siitä myös se palaute sitten, että hyvin menee, niin mä uskoin sen. Ja Kyllä. se siivitti eteenpäin, vaikka itse olisi voinut kuvitella, että no ei tästä mitään kohta tulee, kun painokaan ei laske, mutta sitten kun sä kerroit sen pitkän tähtäimen suunnitelman, että näin tämä menee ja näin tämä menee muillakin, niin mäkin terveydenhoitaja sitten uskoin sen. No niin, hyvä. Joo, että toi on sitä aina helpompi objektiivisesti seurata, ja sitten tietystikin on nähnyt, miten se menee muillakin, ja just painoikin, niin sitä ei voi ihan niin kuin viikon tasolla katsoa, että se kuitenkin nesteet heittelee niin paljon, että sinne saattaa hukkua semmoinen pieni painonpudotus, ja sullakin alkoi harjoittelu tuossa, niin saattaa hieman kerätä nestet lihaksi, niin ei se koskaan lineaarinen käyrä, vaikka sitten helposti semmoisen kuvan saa, kun aina joku yhtäkkiä on pudottanut. Niin kuin tästäkin nyt käydään läpi, että yhtäkkiä ton verran, mutta onhan se matka sillä periaatteessa pitkä, ja sitten nyt ollaan vielä just opeteltu muutama tai hetki aikaa nyt harjoiteltu sitä ylläpitoa, koska eihän ne painonpudotustulokset ikään kuin ole sitten oikeita tuloksia, jos ei sitä saa pidettyä siellä. Aivan. Se on niin kuin tällä hetkellä ollut työn alla ja mennyt hyvin, ja nyt se on pysynytkin pidemmän aikaa jo sitten tuossa, missä se nyt on. Kyllä. Ja sitten toisena vielä, että miltä se tuntuu, palataan vielä tuohon 5 kilon painonnousuun, että se oli silleen jälkeenpäin hauska tilanne, kun siinä oli aika hyvin lähtenyt se alkukäynti, ja semmoinen noin 10 kiloa oli ehkä lähtenyt siinä vaiheessa pois, ja sitten Kanarialle, ja sitten tuli reissusta 5 kiloa lisää, että oli puolet työstä mennyt hukkaan. Niin, miten sä tuosta yli ja sait rauhoitettu? No, mullahan mä en siellä Kanarilla tietenkään viikon aikana, niin mä mittaillut painoa, kun ei mulla ollut vaakaa siellä, mutta mä tunsin sen, että semmoista turvotusta paljon, ja tulomatkalla lentokoneeseen, niin mä en mennyt semmoisia pikkukenkiä saada jalkaa, että olin niin kuin turvoksissa, ja silloin mä ajattelin kanssa, että varmaan tämä nestettä on, mutta sitten en nyt ihan niin kuin kokonaisvaltaisesti uskonut sitä. No, siellä tuli syötyä, siellä tuli juotua, siellä tuli oltua paljon auringossa lämmintä ja nestetasapaino tietysti vähän toisenlaista. Ja sitten ensimmäinen punnitus loman jälkeen, niin olihan se aika järkytys, että ei hitto, 5 kiloa, että mitä tässä tapahtui. Mut mulla taisi olla sitä aika pian sen jälkeen niin sun tapaaminen, ja sä sanoit, että sä epäilet, että se on nestettä suurin osa. Ja sitten kun sitä rupesin mittailemaan, niin sehän niin kuin 1-2 kiloa päivässä hävisi se neste sitten. Kyllä. Ja eikä siinä mennyt 2-3 viikkoa, niin sitten se oli taas niin kuin lähes entisessä se paino. Kyllä. Eikä tarvinnut tehdä sen isompaa. Ja kun sä mulle järkevästi sanoitkin, että ei se kyllä millään syömälläkään 5 kiloa niin kuin viikossa lisää tulee, vaikka se olisi mitään. Ei se mahdollistaa, mutta siinä saisi sitten ihan niin kuin ottaa tavoitteeksi, että syömällä syödä. Että saisi niin kuin rasvaa kerrytettyä 5 kiloa viikossa. Että en nyt tässä live-matikalla viitti heittää, että kuinka monta 1000 kaloria se olisi, mutta todella paljon yli tai peruskulutuksen siis, mitä menee päivässä. Niin, ja sitten mä muistan, että mä taisin laittaa joku ennakkoviestinkin tuolla jotain viikkoraportteja siinä täytellessä edelliselle viikolle, että jos paino nousee, niin todennäköisesti se on vain nestettä, että niin käy monesti. Tälleen kun menee lämpimään ja sitten kehot reagoi eri tavalla, ja sitten jos on ollut vielä pienessä energiavajeessa ja sitten tulevaksi syötyy vähän hiilihydraattipainotteisemmin, niin se kerää nestettä ja sitten vielä nuo lennot ja kaikki. Niin. Alkoholikin saattaa tehdä asiansa sitten. Joo, kyllä se kerää nestettä. Sittenhän siinä tuli just toi, että ikään kuin rauhoittaa tilanteen ja palaa vaan siihen normaaliin rutiiniin, ja sitten siinä meni tosiaan se 2 viikkoa, niin sitten oltiin jo alemmas painossa kuin lähtiessä, nestettähän se vaan oli no suuri käytännössä lähes kaikki, et sillä sitten selvittiin. Ja tietoa tuli lisää. Kyllä, joo, ja opasta kropasta, mutta 5 kiloa on jo silleen
nimenomaan aika paljon jo viikossa. Toki prosentuaalisesti, kun sä oot tietysti pitkä ja näin poispäin, niin, mutta just näköjään on semmoinen kroppa, että se helposti voi kerätä matkustaisnestettä, niin se on hyvä vaan huomioida. Näköjään. Ei anneta heittää hanskoja. No, hanskoja tiskiin vielä. No, otetaan vielä tähän, että tietysti, että vaikka on näistä sivuttukin, niin alussa käytiin läpi, että miltä se elämä näytti tai ennen kuin tulit valmennukseen, mutta millainen tilanne on nyt niin kuin ajatellen kokonaisvaltaisesti kehoa, mieltä ja arkea ylipäätään. Tietysti paljon kevyempi olo ja energisempi. Ja mä oon kova poika Facebookissa kanssa kaikkea julkaisemaan, niin sitten monet vanhat tutut, mitkä ei ole tätä prosessia nähnyt tästä läheltä, niin kommentoi, että oletpas sinä nuorentunut ja montako 10 kiloa sulta vielä lähtee sitten, että älä nyt enää, että kohta kuidut olemattomia ja tämmöistä, mutta kyllä mä huomaan sen silleen, niin kun vanhoja kuvia kattelee, niin kyllähän mun kasvot on muuttunut aika paljon, että mä oon kaventunut ja keho kaventunut, että kyllä tämä on ihan toisen näköistä tämä elämä, ja tuossa just olin juhannuksena mun kummien on vaimon luona mökillä Pieksämäellä, niin ne oli hyviä ystäviä mun isän kanssa, joka oli tietysti sukuakin, niin sanotaan, että sinä alat niin näyttää isältäsi. Isä oli myös tämmöinen samanpainoinen 85-kiloinen viimeiset 20 vuotta ennen kuolemaansa, niin oikein hätkähtää, kun kulkee peili eleen, että oho, isä Tauno, kun se siellä, mutta ei niin kuin minähän se olen. Mutta äiti oli mulla nimittäin semmoinen, että se vahti isän syömistä, että se ei antanut isän syödä, että isällä oli nälkä aina. Ja valitteli mulle, että ikävä nainen, mutta kai se hyvää tarkoittaa. Ja siellä oli tämmöinen erilainen treeneri sitten. Siellä oli personal traineri loppuelämä. Aika haluaisin tietysti mäkään kätke ketään, että miten pitää syödä, että mä vaan. No, mutta kun tulee luottamus ja uskoo toisen sanaan, niin sillehän sitä mennään. Kyllä. Ja ehkä olet sivunnutkin tätä, mutta onko näkynyt mitään muita vaikutuksia just työssä, ihmissuhteessa tai muuten arjessa? No kyllähän mä oon niin kuin paljon energisempi ja jaksavampi. Sitten mähän nyt vanhalla päivällä tosiaan on osa-aikatyössäkin. Sitten 3 vuotta kerkesin eläkkeellä olla ja sitten läksin tekemään aivan muuta, mitä mä työkseni tein. Niin sielläkin jaksaa. Ja Kyllä. Palvelutehtävässä on kiva olla semmoinen energinen, että saa ihmisiä palvella. Kyllä. Ehkä tämän loppuun vielä, että mitä sä sanoisit ihmisille, jotka miettii valmennukseen lähtöä, ja en nyt tarkoita just muun valmennuksen, mutta siis yleisesti, että jos on joku tilanne ja ajattelee, että miten tästä nyt eteenpäin, että semmoisille, ketkä on miettinyt vaikka, että haluaisi hakea apua joltain muulta tai muuta, niin mitä haluaisit sanoa semmoiselle? Ilman muuta kannattaa, että jos mä itseäni ajattelen, niin mä en olisi salilla osannut tehdä juuri mitään. Että olihan mä nyt käynyt katsomassa, mitä sali on, mutta mitkään laitteet ei ollut mulle tuttuja, vaikka munkin entisessä organisaatiossa oli kuntosaleja useitakin, mutta enhän minäkään. Niin siihen tarvitaan ulkopuolinen apu ja koskaan ei ole niin kuin liian myöhäistä lähteä muuttamaan elämäänsä siihen suuntaan, mihin haluaa. Ja ilman muuta kannattaa. Ja mulla oli merkittävää se, että kun mä näin itseäni paljon vanhempia ihmisiä, jotka eivät välttämättä olleet minunkaan kuntoisia, mutta siellä ne vaan huolehtivat itsestään. Ja esimerkiksi jonkun leikkauksen jälkeen saattavat käydä kuntouttamassa itseään. Niin tästä kannattaa maksaa. Tämä on kaikki itselle. Kyllä, oma hyvinvointin panostaminen ei mene ikään hukkaan. Ja aina mikä tahansa tämmöinen valmennus tai vaikka se olisi joku nettikurssi, niin ainahan niistä jotain oppii, vaikka ei niin oiskaan menisi just sellaisenaan joku homma, niin aina niistä jotain oppii. Ja sitten tietysti tämmöiset tulokset, niin mitä sullakin on tullut, niin ei niillä sinänsä nimenomaan voi antaa mitään hintaa sillä, että niillä on iso vaikutus loppuelämään. Kyllä. Et omaan itseensä kannattaa satsata. Sitä ei kovin moni muu tee sitten. Niin näin se
Et mäkin olen monesti sanonut, että jos on käynyt niin hassusti, että on lipsahtanut vähän heikompaan kuntoon, niin tavallaan syyllistä siihen ei kannata, tai ole niin kuin, tarvetta etsiä, mutta sitten se ikään kuin tavallaan ikävä, mutta toisaalta hyvä tosiasia on se, että niin kuin itse sieltä pitää kuitenkin nousta ja tehdä se työ. Ei tarkoita, etteikö apua saisi pyytää, mutta itse se työ pitää tehdä ja kukaan ei tule ikään kuin sitten. Näin juuri. Mutta se on myös tosiaan hyvä asia, koska silloin avaimet on omissa käsissään, tälle, niin kuin jos ei ole mitään tämmöisessä niin kuin perustilanteessa. Niin ja sitten se on lohduttavaa, että näille asioille voi aina tehdä jotakin, jos tuntee sen tarpeelliseksi. Kyllä, joo, ehkä mulla on vähän pitkä selitys, mutta toi oli niin kuin kiteytettynä se. Onko sulla mitään enää mielessä, mitä haluaisit sanoa tähän loppuun? Että mun mielestä tässä on aika hyvin nyt käyty läpi tätä ja tullut pääpointit. Tässä suurin osa on läpikäyty, mutta todella kannattaa satsata itseensä ja ennakkoluulla kannattaa laittaa romun koppaan ja lähteä kokeilemaan. Siitä vaan, monet muutkin. Kyllä, joo, tekemällä sitä sitten selviää, että onko sitä mun juttu vai ei, tai kokeilemalla. Mutta kiitoksia tästä haastattelusta, jos niin voi sanoa, ja me itse asiassa nähdään huomenna. Niin. Me nähdään huomenna sitten. Mä käyn sen mökillä tekemässä muutamat fyysiset harjoitteet tuossa. Yes. Kyllä. Selvä. Hyvä. Yes. Kiitos. Se on moro. Morjens. Moro.